No niin, Putin tuli ja meni ja heti alkoi sataa ja syksy se näyttää saapuvan myös politiikan puheisiin, siitä ei pääse mihinkään. Ja kohtahan tuonne eduskuntaankin pääsee heiluttamaan sanansa elää ihan kunnolla. Kesäkokouksia on pidetty ja SDP piti 120-vuotisjuhlat. Otetaan nyt esimerkiksi vaikka tämä liikenneministeri, varapuheenjohtaja Sanna Marinin haave 4 päivää ja 6 tunnin työviikosta. Se sai vähän kyytiä. Mutta ajatellaanpa nyt asiaa demarien kannalta. Puolue perustetaan 120 vuotta sitten. Se vaatii 8 tunnin työpäivää. Sen toteutumiseen menee 20 vuotta. Ja samantien toteutuvat kaikki muutkin tavoitteet. Kirkko ja valtio nyt vielä vähän pyristelevät yhdessä. Ja sitten ei tapahdu 100 vuoteen mitään, niin ei se nyt niin kummallinen asia, jos tulee jotain sitten vähän vielä perään vaatineeksi. Ja sitä paitsi silloin, kun itse kävin koulua, niin haaveiltiin kyllä siitä, että 2000-luvulla koneet hoitavat kaikki hommat ja ihminen vaan lekottelee ja miten on käynyt. Nyt kun tässä olisi vähänkin saumaa, hilavitkuttimia ja muita vimpaimia on tullut, niin ei muuta kuin työajan pidentymisestä vaan puhutaan, että joku on mennyt pieleen. Suomessa oltiin huolissaan, kun Putin tuli myöhässä. Mikäs siinä, mutta suuri huolenaihe taisi olla, ettei vaan Valhallassa tule valomerkki ennen kuin saadaan illallinen hoidettua pois päiväjärjestyksestä. Olisin mennyt katsomaan, mutta sitten tajusin, että eihän Putin ole alkuunkaan ensimmäinen Venäjän hallitsija, joka käy Suomenlinnassa. Nikolai toinen kävi jo maaliskuussa 1915, joten annoin olla. Putin ei halunnut ostaa Suomenlinnaa eikä edes Ahvenanmaata, ja miksi olisikaan halunnut, koska Venäjän presidentinhallinnolla on jo Saltvikissa Ahvenanmaalla oma maapaikka, ja onhan Putinilla niitä datsoja pitkin Viipurinlahtea ja Laatokkaakin. Maassa rauha, kaikki hyvin. Vierailu taisi olla siinä mielessä, ainakin kansainvälisesti ajatellen, tavanomainen, että se ei nostattanut suuria otsikoita maailmalla. Ehkä hyvä niin. Yhdysvaltain presidentti Donald Trump haluaisi ostaa Tanskalta Grönlannin ja tälle ajatukselle on sitten naureskeltu monta päivää pitkin Eurooppaa ja erityisen hämillään ovat olleet tanskalaiset, kun Trump vielä meni ja peruutti vierailunsa Tanskaan, mutta kyllä Tanska saa tästä vähän syyttää itseäänkin, sillä vähän yli 100 vuotta sitten Tanska meni myymään Tanskan neitsytsaaret Yhdysvalloille Karibialta. Ja siinähän se päänavaus sitten olikin. Ja kun muistaa vielä, että Yhdysvallat osti myös Alaskan Venäjältä 150 vuotta sitten, niin ei tämä nyt ihan tavatonta ole Yhdysvaltain eikä edes Tanskan historiassa, joten nyt vähän katsetta sinne omaankin peiliin, tanskalaiset. Ja eikö se nyt kumminkin ole niin, että loppujen lopuksi on parempi, että suurvallat ostelevat maata kuin valtaavat sitä. Tässäpä mietittävää viikonvaihteeksi.